No niin, Dongilas sitten Dongilas. Ja taas se mun juna tulee. Se Intercity Setina Helsinki. Dongilas ja Dongilas. Tuolta se juna tulloo, sieltäpä se tulloo. Ja just päästin sanomaan, niin juna tulee. Nyt on ihana pilvetön päivä, ihanaa ja pilvetön. Ei oo kyllä pilviä nyt ole. Nyt alkaa kuulua Kiskolasta ääntä, että juna tulee. Tohon päin menevä. Sieltä ei kyllä hetkeä juna tulee. Katsotaan sitä. Kato, joku muurahainen oli tossa, kato, kun en tiedä missä se murkku oli mulle tullut jossakin. Vaan se oli tullut murkku käteen. Piti kato heilutella, saan sen pois, kun sen ei kuulu tossa mulla olla. Ne on semmosia, että voi kato pure, jos ne osuu sitten. Kun ne on noita lentomuurahaisia, niin ne on noita purevia sorttisia lentomuurahaisia. Nyt kuuluu tosta se, että juna tulee. Se pisti mua. Ai. Sitten on Helsingistä Lahtis. No kato purepöydässä. Tää on tämmönen 2 junan lykäämä. No niin, eli 2 vaunua. Elikkä oikein nitisen jarrut nihkajamaan. Tässä menee Henniä-raitio. Se on matkustaja. Se on tavarajuna, joo, se ei oo matkustaja. Se on juna auki. Tässä tuli juna nyt asemalle jo. Tää lähtee vissiin 9. Kyllä ne alkeet taas sitten. Eli näin on katsottu, kun sit juna tuli Lahteen.